repivät, kiskovat joka suuntaan. Ne leikkaavat ihoa kuin paperia. Ne kuristavat kurkkua kuin hirttoköysi. Jättävät roikkumaan, pyörittävät hirmun myrskynä, iskevät tuhansina salamoina, sytyttävät tuleen. Pää roihuaa, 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 mieltä polttaa, järkiä tunne pelkkää tornadoa, josta ei enää erota yhtäkään ajatusta, ei saa kiinni kuin kylmästä hiestä, papinasta, sydämen raskaasta tiheästä sykkeestä. Moi ja tervetuloa mun Lanufestarit freestyle-numeroon. Mä oon Emma-Sofia Söderholm, nuorten kirjailija. Multa on tähän mennessä ilmestynyt Edes hetken elossa, mun esikoisromaani. Syitä elää, sitaattikokoelma. Ja mun toinen nuorten aikuisten romaani, Toisinaan valo hiipuu, jota tämä video käsittelee. Toisinaan valo hiipuu kertoo parikymppisestä Tuulikista, jonka terapia loppuu ja elämä alkaa mennä alamäkeä. Työkokeilu kahvilassa eikä kuntouttava työtoiminta kukkakaupassa oikein ota sujuakseen. Tuulikki pohtii myös paljon isättömyyttään, jonka hän jakaa parhaan ystävänsä Miken kanssa. Ja tällä Mikellä menee aika paljon yhtä päin persettä kuin Tuulikillakin. Mutta eräänä päivänä naapurin eläkeläismies pelastaa Tuulikin kassajonosta ja pyytää tätä kissanhoitajaksi. Tuulikki suostuu ja tästä alkaa yllättävä ystävyys. Mistään ei tule epäonnistuneempi olo kuin siitä, etten ole mukana pyörittämässä tätä yhteiskuntaa. Se häpeä, kun kerron olevani työtön. Se poskien ja kämmenten kuumotus, kun kerron, etten ole vieläkään saanut opiskelupaikkaa. Se vielä valtavampi häpeä, kun kerron olleeni ikuisuuden sairauslomalla ja toivovani myönteistä päätöstä työkyvyttömyyseläkkeestä. En saisi koskaan vertailla tekemisiäni muihin. Mitä jos muut vertaavat? Kuinka pääsen vertailulta piiloon? Jos olen pelkkiä pisteitä taulukossa, koodeja kortistossa, niitä epäonnistuneita mittausten lukemia, joista halutaan pikimmiten eroon. Mä sain idean Toisinaan valo hiipuuseen siitä, kun mun oma terapia loppui. Ja mä jotenkin heräsin siihen, että tosi moni tarina kertoo semmoisesta myrskyn silmästä. Eli niistä juuri pahimmista asioista, mitkä ovat käsillä. Ja mä halusin tuolla kirjalla niin vähän tutkia sitä, että mitä sen jälkeen. Että mitä sen jälkeen, kun onkin saatu vaikka paljon apua tai on tuettu paljon ja muuta, niin mitä sen jälkeen, sen pahimman vaiheen jälkeen, miten siitä eteenpäin. Toisinaan valo hiipuussa käsitellään muun muassa terapian päättymistä, työttömyyttä, mielenterveysongelmia, itsetuhoisuutta, isättömyyttä ja perhesuhteita ja paljon muuta. Erityisesti mä halusin nostaa tällä teoksella turvallisia aikuisia. Mulla on itsellä ollut niitä monenlaisia elämässä eri kautta tulleita, joko perhepiiriin tai sen ulkopuolella oleviin tai kuuluviin ihmisiin. Niin mä halusin tehdä kunniaa heille ja mä koen, että jokainen nuori varmasti kaipaa tai kaipaisi vähintään semmoista omaa turvallista aikuista elämäänsä. Oli se sitten perhepiiristä tai naapurustosta tai harrastuksista tai nuorisotalolta tai jostakin muualta. Niin mä koen, että semmoiset turvalliset aikuiset on tosi tärkeitä.
En mä saanutkaan fooduja sieltä duunista. Ai jaa. Turhaan pelkäsi. Ne laittoi yhden toisen ulos. Se ei ollut tullut pariin päivään töihin, eikä ollut edes ilmoittanut mitään. Mutta paitsi se tiuski meille muille koko ajan ihan turhasta. No kiva. Mitä? Sun se antaa silittää. Mun ei antanut kertaakaan. Vaikka sä hoidat sitä kaiken. Niinpä. Mitä sulla muuten kuuluu? En mä tiedä. Huomenna pitäisi töihin. Mutta en mä ajatellut mennä. Miksi? Varakatti olisi yksin. No eiks kissa nyt pärjää pari tuntia yksiksi? Niin mäkin kuvittelin. Ei taida olla sun ainoa syy. Musta ei vaan oo töihin. Mihinkään. Mä oon kukkakaupassakin kussuja kaiken. Et sä nyt ole voinut kaikkea kustaa. Ne ois laittanut sut pois sieltä jo aikaa sitten, jos saisit kussu ihan kaiken. Tiedätkö, kun vaan kelaa ja kelaa ja kelaa? Niin kuin joku levy, joka ajan jumittaa. As the greatest flops of your life. Just se, ja The Greatest Fears kans. Mikä sun artistinimi olisi? Vittu varmaan joku Ameba. Tai ei, Sale Luuppi. Taas olisi kynä. Mä oon sun suuri fan. Anna nimmari, mä pesen sitä ikinä pois. Ei tästä tuu kunnolla. Kun susta tulee supertähti, niin sun pitää tottua. Joo. Ahdistuksen supertähti. Pitkä ja kivikkoinen ura edessä. No sepä se. Viinaa, naisia tai äijä, tai mitä nyt haluut. Sitten lopulta kuppa tai heroiini, jos sä kuolet. Jes vittu. Kyllä noi sekoilukeisit aina jotenkin. Paroskin puhuja. Itse olit viimeksi hyppäämässä alas partsilta. Mut hei, nyt sentään olin menossa junan alle, mut skippasin. Mikä sitten oli helppoa tai vaikeaa tämän teoksen tekemisessä? No Toisinaan valo hiipuu syntyi oikeastaan tosi helposti. Se tuli niinku vaan ulos musta, mutta sitten siinä oli matkalla muita niinku asioita, mitkä oli niitä haastavia. Että mulla oli paljon erilaisia pelkoja liittyen tuon kirjoittamiseen. Jo siinä kirjoittamisprosessin aikana mä pelkäsin, että voiko mä tehdä tästä kirjaa, voiko mä niinku kirjoittaa tämmöisistä asioista, onko mulla oikeus tehdä ja mitä tästä sanotaan ja muuta, mutta ne jarrutti mua aika paljonkin, että mä meinasin perua ton kirjan monta kertaa. Ensinnäkään mä en aikonut tarjota koko käsikirjoitusta, mä haudoin sitä kovalevyllä enkä tarjonnut sitä mihinkään. Sitten mä tarjosin, mutta myös siinä sopimuksen jälkeen niin mulla oli hyvin monta semmoista hetkeä, kun mä olin silleen, että ei, mun on pakko perua tää, mä en pysty tähän ja muuta. Et mä luulen, että mä pelkäsin aika paljon sitä vastaanottoa myöskin. Ihan eri tavalla kuin ton mun ensimmäisen romaanin kohdalla. Koska mä tiesin, mitä sieltä voi tulla. Ja olin enemmän just tietoinen siitä, että millainen se homma on sen julkaisun jälkeen. Mutta onneksi mä en perunut Toisinaan valo hiipuuta, koska mä oon saanut tosi kivaa lukijapalautetta tästä. Ja tää Toisinaan valo hiipuu ylsi itse asiassa Tiiliskivi-palkintoehdokkaaksikin, mistä mä oon aika ylpeä ja iloinen. Mutta mikä sitten syntyi erityisen helposti, oli ne Tuulikin ajatuskelat. Semmoiset pienet pätkät tuolla lukujen välissä. Niitä tuli ihan vyörynä multa. Ja niitä pitikin sitten aika paljon leikellä ja tiivistellä kustannustoimittajan kanssa. No miten Edeshetken elossan ja Toisinaan valo hiipuun kirjoitusprosessit sit erosi toisistaan? Edeshetken elossaan mä kirjoitin 7 vuotta.
Toisinaan valo hiipuuta 3. Edes hetken elossa sai paljon hylsyjä. Mä laskin, että lähemmäs 30. Ja toisinaan valo hiipuu ei yhtäkään. Muutenkin toisinaan valo hiipuun kirjoittaminen oli paljon helpompaa. Se syntyi ikään kuin puolivahingossa. Mun ei alun perin pitänyt tehdä ollenkaan sellaista kirjaa, mitä mä tein. Mutta sit mä päätin tehdä. Dialogi oli molemmissa helppoa. Se on mun lempijuttu kirjoittaa. Toisinaan valo hiipuussa enemmän viestitellään ja soitellaan. Edes hetken elossassa puhutaan enemmän livenä kasvatusten. Edes hetken elossa mä aloitin tavallaan niin kuin alusta. Ihan kun mä aloin kirjoittaa, niin ihan alusta. Toisinaan valo hiipuun idea oli ehtinyt muhia mulle jo toisessa muodossa jotain 8 vuotta ennen kuin mä keksin tavan, miten käsitellä noita asioita. Siksikin toisinaan valo hiipuu oli ehkä nopeampi tehdä. Toisinaan valo hiipuu sai heti sopparin, mutta sitä editoitiin sen jälkeen enemmän kuin edes hetken elossa. Edes hetken elossa korjattiin lähinnä kieltä. Toisinaan valo hiipuuhun lisättiin kohtauksia. Yhdestä toisesta kässäristä piti tulla mun tokaromaani, mutta toisinaan valo hiipuu kiilasi edelle. Sitten siitä piti tulla mun 3. romaani, mutta nyt se on hylätty parissa paikassa liian synkkyyden takia. Eli katsotaan, miten käy. Taustatutkimusta mä tähän kirjaan tein työkkäriasioista, kukkakauppa-asioista, työttömyydestä, teho-osastoista, haimatulehduksesta ja olikohan vielä muuta. No ainakin noista. Niin joo, kahviloista ja ruokien hinnoista. Piti laskeskella, että riittääkö Ahvosen rahat Tuulikille ja muuta tämmöistä. Niin vähän matikkaakin sai käyttää pitkästä aikaa. Mulla oli monenlaisia lukijoita kässärille ennen julkaisua. Oli kurssikavereita, oli lähipiiristä, oli ulkopuolisia ja oli kukkakauppa-asiantuntijaa ja oli sensitiivisyyslukijoita ja monenlaisia lukijoita. Mä oon itse semmonen, että mä tykkään aika aikaisessa vaiheessa näyttää mun tekstiä, että mä saisin palautetta, miten päästä ehkä eteenpäin, jos mä oon jumissa. Tai muuten hioa sitä jo aika aikaisessa vaiheessa sitä tekstiä. Että mä tiedän monia, jotka haluaa näyttää vasta tosi valmista. Mutta mä oon tämmönen mosaiikkipalasten näyttäjä. Että tämmönen pientenkin pätkien tai jotenkin tämmöisten tosi keskeneräisten juttujen. Että mä jotenkin koen, että se palautteen saaminen ja tämmönen ja se tekstin jakaminen, niin se on lähimpänä yhdessä työskentelyä, mitä kirjailijan työssä voi päästä tekemään. Koska kirjailijan työ on tosi yksinäistä. Sä teet paljon päätöksiä yksin, sä teet koko nivaskas yksin ja muuta, niin se, että on niitä ihmisiä, kenet voi pyytää palautetta, on tosi rikastuttava juttu. Mulla on teille myös Tuulikin taiteilema biisi. Tuulikki ei osaa soittaa eikä juuri laulaa, kuten en minäkään, joten tää menee varmaan ihan hyvin näin. Musta ei oo yhtään mihinkään, mulla hajoo joka viikko pää. En oo pessyt lattioita vuoteen, enkä varmaan pese ennen kuin mä kuolen. Musta piti tulla aikuinen, arjen ahkera muurahainen. Musta piti tulla aikuinen, sen sijaan on yhteiskunnalloinen. Musta piti tulla aikuinen, mutta mä kusin sen.
Terapeutti sano päästä irti, mut mä pidän kiinni murheista silti. On vitun vaikea olla luova, kun joka toinen yö tahtois kuolla. Musta piti tulla aikuinen, arjen ahkera muurahainen. Musta piti tulla aikuinen, sen sijaan on yhteiskunnan loinen. Musta piti tulla aikuinen, mutta mä kusin sen. Haluis olla mukana tässä yhteiskunnassa, mutta on vieläkin pulassa pelkän tiskivuoren kaa. Musta piti tulla aikuinen, arjen ahkera muurahainen. Musta piti tulla aikuinen, sen sijaan on yhteiskunnan loinen. Musta piti tulla aikuinen, mutta mä kusin sen. Mä kusin sen. Mä kusin sen. Kiitos. Me nähtiin tuossa aluksi juuri tämmönen ajatuskela, noita Tuulikin ajatuskeloja, mitkä oli niitä helppoja kirjoittaa. Moi moi! Haluis olla mukana tässä yhteiskunnassa, mutta on vieläkin pulassa pelkän tiskivuoren kaa. Musta piti tulla aikuinen, arjen ahkera muurahainen. Musta piti tulla aikuinen, sen sijaan on yhteiskunnan loinen. Musta piti tulla aikuinen, mutta mä kusin sen. Mä kusin sen. Mä kusin sen.